Se on kuulkaa nyt näytön paikka. Viime vuonna Perussa omat silmäni avautuivat. Ilmastonmuutoksen vaikutukset näkyvät jo eniten maailman köyhimpien elämässä ja köyhistä kaikkein eniten naisten elämässä. Kylmyys, kuivuus, kuumuus, nälänhätä, näitä tulee jatkossa riittämään, ellei me onnistu tekemään täyskäännöstä. Ja luonnonkatastrofien seurauksena tietysti myös ihmiset kärsivät ja kärsivä ihminen usein jättää kotinsa. Ilmastopakolaisuuden ajat ovat vasta alkamassa. Perussa vielä meinattiin, ja nyt pitäisi mennä eikä meinata. Kaikkia maailman maita sitovan ilmastosopimuksen on synnyttävä nyt Pariisissa ja sen jälkeen on liian myöhäistä. Mitä siinä sopimuksessa sitten pitäisi lukea? Ainakin pitäisi löytyä kirjaukset fossiilisten polttoaineiden käytöstä luopumisesta ja fossiilisten polttoaineiden valtavien tukien uudelleen suuntaamisesta. Päästövähennysten ja energiatehokkuuden suhteen pitää löytää ihan uusi vaihde. Meidän maailman hyväosaisten on myös muistettava, mitä maailman köyhemmillä on luvattu. Meidän elintasomme seurauksista kärsitään eniten kehitysmaissa, joten ilmastorahoituksesta sopiminen on varmasti yksi tärkeimmistä kokouksen tavoitteista. Että hyviä perslihaksia vaan sinne Pariisiin. Kyllikki täällä häpeää Suomen hallituksen kehyrahojen leikkauksia ja pitää peukkuja muiden maiden päättäjille, että heillä on enemmän järkeä ja kunnianhimoa ja solidaarisuutta kuin mitä suomalaisilla päätöksentekijöillä.